No niin. Terve vuo. Pitkästä aikaa. Joo, tuossa näkyy tuossa videolla, kahteli eilen, niin näkyy joku siinä kyselevä, että mihinkä minä olen hävinnyt, kun ei ole kuulunut eikä näkynyt eikä mitään muutakaan. En ole, tässähän minä olen, en ole hävinnyt mihinkään. Iso syy on, en ole kehanuna filmiä tehdä nyt. No niin. Kaikenlaista haipakkata ollut siinä. No sehän nyt on tietenkin ihan perinteinen syy, että on ollut haipakkata, että ei ole kerinyt tekemään. Että kyllähän se lähinnä ihan viihteliäisyyttä on kiinni, että ei ole tullut värkettyä. Käydään toisinpäin tuonne kuvaamaan tuonne eteenpäin. Ei tarvi minun naamaa katto. Joo, kello on jotain sivu 5. Aamuvuoro on tässä syleksi menemään. Eli vieremmään kohti. Täällä paikalliset tuntee tämän Lapisalon tien, niin tätä jyryttelee menemään. Täytyy kyllä sanoa nyt, että on hyvässä kunnossa on tämä Lapisalon tie nyt. Ja pitää nyt paikallista urakoitsijaa kehua. Vielä vielä tämä väittäinen, niin on kyllä jo viime viikolla pojat lannaili täällä, niin kahteli, että kyllä ne kun on vehket on kohillaan, niin jälki on kyllä ihan sen mukaista, ja kyllähän se, eihän sitä vehkelläkään tehdä, kyllähän siinä pitää vähän ammattitaitoakin olla mukana näissä hommissa. Ja tietenkin hyvä, että nyt on tämä testi ja nämä on antanut tehdä lannalle täällä, että tehdään se varmaan niin kuin on ihan. Siitähän se lähti, että jos ei käskyä tule, niin eihän sitä kukaan lähde omiin päin tänne tekemään mitään. Sitten kevät-kesällä tämä ravittivat tämä pojat tähän samalla, päättää sen pojat. Ihan, tämä on vähän ollut useampana vuonna melko surkkeessa kunnossa tämä tie, kun se, tässä on yllättävän paljon liikennettä tässä tiellä, kun se tässä aika paljon kulettaa niin tuonne läpi liikennettä. Ja itsekin on tässä mitä on tuolla vieremällä näitä meidän työmaita, aika paljon tietenkin olemankin siellä niin tänäkin kesänä. Ollaan oltu siellä ja oikeastaan jo tässä mä pidin tässä itsekseen kuukauden päivät ollaan oltu siellä ja varmaan lähestulukkoot vielä ollaankin varmaan vielä vajuva kuukaus varmaan vielä ollaankin, että tulee vielä melko monta kertaa tullut ajettua tästä. Minä olen siinä Nissilän perukkahan se on, Puolijoki Nissilä, niin siellä päin meillä nyt on siinä maanmuokkauksia urakan antajalla, niin siinä Jyrkällä on jonkun verran jo. Viime kesänä sitä tuli siellä Jyrkällä seikkailtua, kyllä melkein koko kiihkeen kesää taisi mennä siellä Jyrkän suunnalla, että elekää nyt Jyrkällä hättäilkö, kyllä sitä ollaan sinne päin ollaan tulossa, kun tässä keritti, saadaan tämä vieremä saadaan taputeltua, niin seuraavaksi lähettää sitten sinne Jyrkälle. Ja sitten on tässä Kiuruveellä tässä kotikonnulla, niin
varmaan sitten menee loppukaus sitten siinä, että siinä on. On ihan näitä muokkaushommia ihan niinku, sanottako nyt näin, että tehdään asti. Ja tehdään niistä työhommista, että entisiä kuvioita, mitä on tota niin, mitä on tota niin, tähänkin asti tehty, että tekaa siinä nyt aina eniten teki kehtuttajat sillä lailla, että kun mä aina ajatellut samoja hommia, samoja mättän teko hommia, että niinkäpä se siitä oikeastaan se kuvio muuttuu, että vähän ajatellut aina, että mitä sitä samasta enää niitä vilmiä tekemään. Mutta niin, kahan se on tietenkin homma kuin homma, että tota niin, kun jotenkin tullaan näitä meitä vilmiä soveltuvan näitä niin kuin Janne Seppällä ja näiden. No, sitähän se tietenkin on päivästä toisessa, sitähän sitä ollaan siellä mehtässähän sitä ollaan siellä. Tietenkin joka päivä on vähän erilaista. Samanlaista mehtähän ei joka kohdassa oo. No niinpähän se tuossa on aukokin. On tota niin vaihdellua maasto vaihdelleen, mutta tota niin ne työmuovo tähän ei niinku hirveesti loppujen lopuksi vaihdu, että siinä on. On laikkumätäistä, navermätäistä, ojitusmätäistä. Ja kai ne on ne pääaiheet, mitä käytetään, ettei se siinä vähän maan kosteuden mukaan se menne. Se rastossa, mikä tuota, niin, tuota kiirettä on tuossa vähän aiheuttanut itsellekin, niin tuota niin tuossa tuota niin tuosta pienimuotoista koirahoitolla tai koirahotellihommaa tuossa touhuttu tuossa kevään ja alkukesän aikana tuohon meille, niin se on enempihän se on tuo emänän työhomma siinä, mutta tähän siihen, niin kuin siihen rakennuspoliittisiin hommiin, niin, tota, niin aika laillakin on joutunut sinne sekkaan tummaan. Ja nyt kun on sitten näitä asiakkaita ruvennut siihen tota, niin, tulemaan, niin, tota, niin sitten tässä on tota, niin, ruvennut tota, niin, tätä koiran lenkityshommaa on ruvennut ihan mukavasti riittämään. Toki on ihan hyvä että tullaan lähettyä sitten, että tota, niin, asiakas vaatii tota niin ulkoilunsa vaatii, niin tota niin siinä varsin isompia koiria mitä nyt on tuossa ollut, niin siinä tuota niin vaatii vähän semmoista nopeampaa niinku liikettä, niin tota niin on sitten pyörällä käyttänyt niitä siinä juoksuttanut menemään, niin pienempi tommonen naisimmenen, niin se on siinä ei oikein, siinä saattaa se koira määrää se suunnan ja vaali, että tota niin on vähän niinku langillut se minun hommi, ja tota niin ei kai siinä hyvähän se, että tullut vähän itekin sitten, ja aamulla kun käy siinä aina 3 kilometrin semmoisen pyörämaratoon, niin ennen kuin lähtee töihin, niin no, se vaan jotenkin kummasti vähän virkeämpi olo siinä on, että se on vähän happia, se on vähän niinku enempi. Niin. Joo, tosiaankin semmonen firma on siinä, kun Taivanlahden tassut ja tuota niin. Meillä on tällä hetkellä siinä viisi koirapaikkaa siinä niinku on. Niin valmiina tällä hetkellä. Kysyttää tuntuu olevan ihan mukavasti. Että tuota niin, on tuossa mietitty. Sillä meillä on siinä on niinku mahdollista laajentaa puolella lisää. Että se onhan semmonen kuin 10 koiraa siihen sais niinku tilojen puitteista niinku tota niin olla, että valmis rakennus on olemassa, että muuta kuin sitten
se rotusti niiden yksiköiden, yksiköitä hänen on tavallaan, että tuota, niin on, joka koiralle on omaa tilaa tullut ja häkit ynnä muut systeemit, että saisi siihen touhuttua, että katsotaan nyt, että tuota, niin mitenkä se on, että sillä laillahan sinne, että ei pääomaa, kyllä kun valmis rakennus on olemassa, niin se on sillä lailla meneekö pienillä kustannuksilla siihen sitä tulloa tehtyä, että lähinnä sitä käsityöhommaa siinä on ihan se isoin määrä. Ja tokihan siinä aina muutaman tonnin rahaa menee, mutta loppujen lopuksi sillä lailla, kun jos ruvetaan niin koko rakennus tekemään sitä varten, niin ihan niin kuin pienillä kustannuksilla pidä se touhu homma. Että siinä suhteessa on ihan järki homma. Olen kyllä niin yllättynyt ihan itsekin tuossa, että tuota niin, että mitenkään on niin kuin, tavallaan niin kuin, no, siinä kuukauden verran ollut toiminta päällä, että asiakkaat on kyllä löytänyt ihan hyvin isolta alueelta. Kiuruvesihän se on tämä meidän pääalue tietenkin tässä, mutta Iisalmesta, Pielaveeltä, Vieremältä, niin tuota, niin tässä niin lähikunnista on niin kuin porukat löytänyt. Ja tuossa vähän eteen asiassa ajattelin, että tuossa voisi. Toki ollaan tuossa tänä päivänä vähän tuota kuvailen tuolta työmaalta jo. Voisin tuossa iltapäivällä, kun menee pihaan, niin tuota niin vaikka vähän ottaa sitä pikkuviliimiä sieltä. Meillä nyt on siinä tuota niin kaksi koiraa on siinä nyt tällä hetkellä. Siihen oli tulossa nyt, en muista mitenkään, kun ei ole minun takana, onneksi se kalenteri on siinä, mutta kaksi koiraa siinä tällä hetkellä oli siinä niin kuin hoidossa. Toki siihen porukkahan vaihtuu koko ajan, että välillä osa on niin kuin päivä ja kahta ja sitten. On siinä sitä pidempäänkin majoittuja ollut, että nyt taas olla tuossa tuo toinen koira, mikä oli, niin siellä taisi olla 10 vuorokautta taisi olla. Porukat lähti käymään tuolla lomareissulla Etelä-Suomessa. Ja sittenhän siinä niinku päivähoitohomma on sitten siinä kanssa, että jos on niinku siinäkin on jokunen koira tainnut käydä, että on niinku aamuseltaan menoa johonkin, vaikka nyt esimerkiksi käymään vaikka Kuopiossa osairaalakäyntiä tai tämmöstä, ja eikä koira oikein pystyis jättämään yksi päiväksi pihaan, niin tuota niin ei muuta kuin tuossa on semmonen paikka siinä olemassa. Tuota niin. Kyllä täytyy ihan niinku sillä lailla ihan kiitellä asiakkaita, että ihan hyvää palautetta on tullut, ja koiria on pietty niinku omia koiria on, että tuota niin on aamu ilta ja vielä päivälläkin tuota niin käytetty ulkona. Tai emäntähän tuo käyttänyt, onneksi nää ei ole päivällä käyttämään, niin tuota, mutta aamulla ja illallahan tuota on sitten vähän niinku saanut siinä hommassa olla mukana, tai joutunut olemaan mukana, niin no hyvä. No kyllähän se on se mukava, että on saanut olla. Että kyllähän se tässä konehommien vastapainoksi on tuo pikkuinen liikunta, niin kyllähän se on tuota, niin onhan se ihan hyvä juttu. Mutta tässä päästään tuolla semmoista alakulöpinätä on, niin tuota niin minäpäs tässä ajan hurruttelen, että se rupeaa olemaan Lapisalon kylän kohdalla menossa, niin ei mene ihan tulee jongi joutilasta jorinoita, niin minä tuota työmaata kuvailen tuossa päivän päälle, että tuota hommia, niin
tuossa meillä aamu tuimaa, kun pääsen työmaalle, niin vaihan tuossa tuo tankkuu letkun tuohon koneeseen, niin tuota niin. Sehän tuolla nyt, kun sen verran kaukana on tiestä, niin mulla on sitten sinne viety tuota niin astiolla tai säiliöllä polttoainetta tuonne, että ei tarvi tuota niin ajella ylimääräisen telamarssia sieltä aukolta, niin sittenkin oli 600 metriä, oli tuota kaumasta kohti oli tielle matka, niin. Ja melko kivikkosta vielä, niin ihan ilma-aikoista hommaa lähtee sitä kolistelemaan ei suntakaan, niin nyt on tullut sitä niinku tankattua sitten sieltä aukolta, niin on se vähän turhan lyhyys se letku, kun ei tähän ole millään yltää sinne, niin eilen kävi tuossa viiliolla kävin, niin hakemassa tuota niin Mikolta tuota niin tuohon 3 metriä pitkä letku, niin laittaa se tuossa, kun pääsee työmaalle, niin vaihtaa se siihen, ja ei tarvii tuota niin. Se on melko vaikea, kun se tuota, niin tietenkin aina maastossakin vähän on osa, välillä on kone korkeammalla jonkun kiven nokassa ja pytty on alla, niin eikä millään okei yllä, kun varsinkin kun se rupee vajuamaan, niin on semmoista kyllä värkkyitä, että jospa se nyt vähennee tuon värkky, että on sen verran tuota pituuta tuossa letkulla, että ei tuota niin. Olisi vähän mukavempaa, että yleensä sitä kyllä tietenkin tullaan, että kun auton kyvissä on tuota niin pytty, niin tankattua siitä, mutta tämä näkyy aina silläkin lailla olevan näitä kohteita, että on sen verran kaukana tiestä, että ei kestää ajella. Siellä pääsee laatikossa letku menee, että onpahan siellä valmiina sitten. Ainakin näkyy kaivinkone seisoo. Taitaa olla Nuutisen Valterin kone siinä. Niin. Siinä on vielä näkyy tuota niin. Näyttäisi semmoista pellonteko hommaa näyttäisi tuossa vielä olevan. Ja tuohon sitä varmaan tässä viime vuonna taisi tehdä tuohon peltuen. Täällä sitä vielä kiuru vielä peltua nakerrettavaa. Nakerrettaan tehdä vaan, että Valterillahan on iso tila tässä Lapisalossa. Mutta joo, ei siinä, niin tuota, niin tehdäänpä päivällä vielä lisää, niin pelaa. No niin, nyt jatkoa tähän aamussen, että täällä olen täällä työmaalla, ja ajattelin tässä nyt vähän se, ei ole tuossa tuota telinettä nyt tuossa paikalla, ja huomasin, että sitä uppuu joku osa, niin ei sano tuota kameraa tuohon nyt kiinni, niin ajattelin tässä vähän tehdä tuota niin tätä videon pätkiä Ryömaalta. Tässä meillä on semmonen työ alla ollut semmonen 10 hehtaari aukko, ja maastohan on ollut melko monimuotoista. Kumparetta ja kiviä on riittänyt tässä, ja todella muutama notko on ollut vähän semmosia pehmeämpiäkin, tää on saanut naveerota tehdä sinne, mutta pääasiassa kivennäismaate. Tässä on semmonen kommeen paikka, kun tuossa on tuo rajoittuu tommosen kallio, ja se kallio itse asiassa noussoo tuonne melko paljon tuonne eteenpäin vielä, ja tuolla kallion takana kulkoo tie. Tuo metsäautotie, mitä pitkin tänne tullaan. Semmonen jännä kanjonipaikka siinä on, että siinä on T-ura semmosen kallioiden väliin satu tehty. Kommata seutuva. Tämäkin on semmonen hirveän korkea paikka täällä, että tota niin. Et.
näkyy. Täällä ollaan täällä Nissilän takana, niin lumituhoja näkyy paljon tullut, kun kahdellaan näitä puita. Puita, niin tässä on melko paljon tämmöisiä kuivanneita puita. Jotka niin kuin lumi on aikoinaan katkaissut ja niin sitten se kelottuneet sitten pystyy ja siihenhän ne jää. Siinä on tikkoille puita, saa koputella ja kaat siinä sitten joku pesäpuukin saattaa jollekin linnulle löytyä. Se ei meillä enää oo, koska tässä tämmönen joku hehtaari. Oikeastaan tuo kumpare tuossa, että tämmönen hehtaari verran tekemistä. Tää rupee loppusuoralla olemaan. Ja jos vähän liikaa otetaan koneetta ja kun 2-3 kilometriä seuraavaan kohteeseen, niin niin siellä on pienempi aukko sitten oottelu. Että tämmöstä tiellä. Perinteistä hommaa, tätä on tullut muutamia vuosia tehtyä tämä tässä homma. Tämä homma jo rupeaa niinku tuntemaan, että mitä tämä on. Että kyllähän se. Tokihan näissäkin on, toki aina menee monta päivää, saattaa olla samanlaista niin kuin tässäkin. Mä oon aika lausunut tasapaksuva tämä maa ollut, ei tässä ole hirveitä heittoja ollut. Vaan. Helpostahan se on. Oikeastaan tämmönen kivennäismaa on sillä lailla lipsakata tehdä, että ei ole sen märkkyven kanssa mitään ongelmia. Tuossa oli muuten yksi semmonen jännä notko tuolla. Oikeastaan minäpäs käännän. Tuo ei pelkkä puomi tuohon puuhun. Tuo se just sen näkyykin. Muokkasin tuo tuossa pari päivää sitten vastaan tuohon reunan. Niin tuolla on missä tuommoinen paksumpi mänty. Siinä on semmoinen aika syvä notko. Ja sieltä tullut ojaa tullut laskettu tuolta taempaa tuohon notkoon. Ja siinä vaan niinku yksi kaksi vaan niinku se vesi häviää tuonne maa uumeniin. Eli se täytyy olla resusta kallio. Se painuu sinne, että kun minä vähän sitä rupesin ihmettelemään, kun naveroa tein tuohon, että kun tekee tämä oikeastaan voi mihinkään mennä ennen kuin se olisi pitänyt pari metriä syvää ojaa tehdä tuohon kumpareeseen, vaan siinä oli semmoinen luontainen veenkulkupaikka oli, kun siinä oli semmoinen vanha naveron tapainen olikki ja siinä melko lailla tuli vettä, niin sinne ne meni sinne maa-uumen, niin se sai se naveron lopettaa siihen. Että kyllähän se tässä kallio on joka puolella on lähellä tässä, kun tätä kiveä on näin paljon pinnassa, niin sitten tuolla on laskettu tuo maa tuonne meneekö syvälle tuonne notkoon ja tuossa onkin semmonen näkyy olevan semmonen suojeltu tuossa menee puro menneet tuolla notkossa näkyy tämä majaman pesiä olevan siellä niin näkyy tuossa menneet tuo pehtaatotie yli näkyy tuossa yhdessä kohti virtteleva vesi, niin ne on tuolla, kun ne pajot on tuolla jossakin tuolla suojelualueella, niin niitäpä ei varmaan muuta kuin jollakin käsipelillä suop ja jolle kanootilla, kun näkyy vesi olevan melko korkealla tuolla otkossa, niin siinä on vähän varmaan haasteita eessä jossakin vaiheessa, kun varmaan tuo tiekin olisi ihan hyvä olla semmoisessa kunnossa ja päässyt liikennöimään, mutta ei nyt päästään toista kautta kiertämään. Tämä on semmoinen lenkkitie, mutta
kierretään tuota vähän mutkan kautta, niin päästään tähän työmaalle. Ei tarvi. Siinä on jo sen verran vettä paljon, että taho tuommoisella tavallisella autolla taho uskaltaa oikein aija siihen, että saattaa hörpätä se vesi vaikka sinne moottorin puolelle. Mutta eihän siinä. Näpä tuossa iltapäivällä teen tuossa vielä, kun pääsen tuonne kotiin, niin tuota, niin minä vaikka sitä pienimuotoisen videonpätkän teen sitä, mitä tuossa on ollut keväällä touhuttua tuossa koiranhoitolla puitteessa, niin pitkä vilimihän tässä tullaan, mutta tuota, niin pilikottaa vaikka kahteen hossa, jos ei mitään muuta, niin palataan asiaan. No niin, nyt tässä ollaan pihassa ja puhuin sitä, mitä tässä kevään on touhuttu. Tässä on tämä Taivanlahden tassut. On tämä emänän firman nimi. Täällä on Miina, meidän omia koiria. Ja tuolla Armi, tämä on meidän niin sanottu videotähti. Mennäänpäs katsomaan tänne sisälle. Emäntä meni jo tänne. Täällä meidän yksi hoitokoira on täällä sisällä, niin täällä on tämmönen koira täällä ja täällä on tämä koiralan pitäjä on täällä. No niin, kerro. Taivanlahden tassut ja tässä on tepikkoina. Ja tänne voi tulla kaiken rotuiset koirat, pölykoiria en ota, mutta kaikki muut. Täällä on paikat viidelle koiralle ja yhdelle ulkotaan. Ja kuten nyt näkyy, niin rapsutuksia saa paljon. Ei kun tänne vaan. Joo, ja niin kaikenlaisia koiriahan täällä on ollut ja tämä nyt on ollut niin kuin kesäkuun alusta asti. Alustahan tämä on ollut ja kesällä on tätä tehty tähän ja tuossa olisi vielä tarkoitus sitten tehdä tuohon toiselle puolelle, niin sanottu autotalliosasto on meillä, niin siihen vielä sitten muutamalle koiralle, kun tässä kerittään varmaan syksyn talven aikana, niin kun on osa koiria semmosia, että ei oikein tykkää muiden koirien kanssa olla, että enempi siellä omissa olloissa, niin se on siinä suhteessa ihan hyvä, kun tässä kumminkin ollaan niin kuin samassa tilassa, vaikka on jokaisella oma boksi, niin kumminkin ollaan sillä lailla aika lähekkäin toisen koiran kanssa, niin saisi tuonne kokonaan eri huoneeseen. Sitten tuo tilanne, niin siinä ei tule sitäkään, että ei tule semmoista koirille semmoista ahdistusta, että on toinen koira niin lähellä siinä. Mutta tosiaankin, niin oliko sulla tuolla netissä sivuja sulla? Että... Joo, sieltä voi Facebook-sivuja käydä katsomaan. Se on Taivanlahden tassut-sivut, niin sinne vaan kurkkaamaan. Sieltä lähinnä Maalumiina ja Armi päivittää niitä sivuja ja sieltä käytte katsomaan. Joo. Onko sulla voitko sä tähän kertoa omaan puhelinnumeroasi, että jos joku haluaa. Sieltäkin löytyy sieltä Facebook-sivuilta. Taivanlahden tassut. Sieltä voi käydä katsomaan. No niin. Ei siinä. Sinne menkää kaikkea tutustumaan. Ja koiriahan meillä on ollut tässä Iisalmesta, Pielaveeltä, Kiuruveeltä tietenkin ja Vieremältä. Mistä muualta niitä vielä on ollut, että Ylä-Savon kunnat, niin, joka tarvetta koirahoidolle on, niin täältähän sitä muutamalle koiralle on tilaa. Ja koiriahan on ollut ihan yllättävänkin hyvin ollut tässä nyt heti alkujaan, että jatkuvasti on koiria. Eilen lähti tästä, yksi koira lähti kotiin ja... Niin ja sitten, jos on talve ihan päivähoidolle, niin sekin käy. Joo. Niin, jos tulee jotakin yllättävää menua, että ei voi koira jättää yksinään pihaa, niin tuo sen vaikka aamulla ja illalla hakkee pois, niin sekin onnistuu. Ja siitä on vähän eri hinta sitten siitä, että
Meidän tai elillähän on päiväverotus 25 euroa. Joo, 25 euroa on päivä. Ja siihen sisältyy pari lenkkiä, jos tarvii enempi, niin sitten niistä verotetaan erikseen, mutta kaksi lenkkiä päivä. Hintahan on kohtuullisen edullinen kyllä, että niin. Ihan siinä suhteessa, ja tämmöistä, kun tämä on näin pienimuotoista, niin tämä on sillä lailla yksilöllistä hoitoa kumminkin, että ei ole koiria hirveän määrä, niin joka koiraa pystyy niin kuin sillä lailla ottamaan aika hyvästi huomioon, jos jotakin erityistarpeita on. Ja tosiaankin meilläkin on täällä, nyt kun on lämmintä ollut, niin meillä on täällä ollut ilman viiden, niin ollut tuossa ihan ilmastointilaitekin ollut käytettävissä. Nyt ei, toki ei ole niin lämmintä, niin on tämmöinen vaan puhalin tuossa pyörii. Armi, eläpä sinä mene sinne puhaltimeen, niin kohta on armi pyörii siellä. Niin, koirillakin on ollut sillä lailla mukavat oltavat. Mutta joillekka tarvetta löytyy, niin ei muuta kuin ottaa yhteyttä. No niin, ja Armi sanoi, että heippa. Niin, Armin rapsutuksia. No niin. Tervetuloa. No niin, ja Miina jää jo sinne, no niin. Miinalla on oma boksi. No niin, Miina on siellä. No niin. Siin. Miina jää ja tuon kaveriksi tuonne. No sinulla on puhelin tuossa.